No kyllä siinä varmasti oppi pelaamaan sitten, kun muut kasvoi ja itse jäit lyhyeksi ja oli pienempi fyysisesti, niin ei ihan samalla ei voinut vääntää kuin pelikaverit. Että joutui vähän ennakoimaan tilanteita ja väistelee taklauksia ja hoitaa sillä enemmän sillä pelillä. Että kyllä se varmasti kehitti ihan hirveästi. Olit laitahyökkääjä kaiketin nuorena poikana. Kerro hieman siitä, että miten sitten tie kävi pakiksi. No, siinä on ajunnut ensimmäisen vuoden jälkeen. Viljas ja Valtteri oli vaihtanut vuotta aikaisemmin. Tehnyt samalla laiturista pakiksi, se oli aika onnistunut keissi. Niin sitten sitä vähän mietittiin siinä kesällä, että olisiko mahdollista vaihtaa. Että meiltä puuttui silloin hyökkäävät pakit silloin ajunnuista. Ja vähän sitä sitten ehdoteltiin Niittysen Petteri, joka oli silloin päävalmentaja. Ja meillä oli Tuomen Risto, legendaarinen puolustaja. Sille kakkoscoachina ehdoteltiin niille ja pienen koeajan kautta pääsin jäämään pakiksi. Onneksi vaihdoin. Millainen oli Tuomen merkitys silloin tuollaisessa, kuitenkin suuri muutos pelillisesti nuorelle kaverille? No, oli se. Ei voi korostaa tarpeeksi riike apua siinä ajunnuissa. Että auttoi ihan kädestä pitää, milleen puolustajapaikkaa pelataan. Ja oli itse myös taitava ja kiekollinen puolustaja, niin ties millaista se peli on. Katso vähän läpi jotain virheitä, mitä tuli. Tietysti sillä, että en mä itse mitään lepsuillut tai ollut mitenkään niin kuin välinpitämätön. Tän näki se, että mulla oli oikeat aikeet niin sanotusti, niin pystyi sitten jeesaa ja sai pelata, vaikka välillä tuli joku hassa. Jos mennään hieman taaksepäin vielä, niin silloin junnuvuosina C-ssä, B2-sessa, niin mikä se jääkiekon merkitys tavallaan itsellesi oli ja minkälaisia tavoitteita sinulla oli? Oliko se kenties miten vaikea asia, kun ei fyysisesti sitten ihan pystynyt vastaamaan vielä niihin ikätoverien haasteisiin? No sitä vaan odottiin, että itsekin kasvaisi pituutta ja ottaisi niitä kiinni. Että kyllä mä aina jotenkin päässäni ajattelin, että musta jääkiekkoilija tulee ja en mä sitä silleen epäily ikinä, vaikka pelasinkin alemmissa sarjoissa. Että ehkä jos siellä olisi alkanut epäilemään, niin se olisi aika nopeasti ohi. Kyllä itseltä tarvii löytyä sellainen halu harjoitella ja pelata, että ei siitä muuten tule mitään. Isäsi Olli on myös oikein tuttu SM-liigan seuraajille. Minkälainen hänen merkitys oli sinulle junnuna ja kenties vielä sitten siinä, kun vaihdoit pakiksi? No, totta kai oli apua, että juteltiin joka pelin jälkeen. Käytiin läpi vähän peliä ja mitä siellä oli kehitettävää ja mitä oli hyvää. Ja pystyi myös auttaa, kun oli itse pelannut puolustajaa, niin ties sen rooli vähän paremmin kuin se hyökkäjän rooli. Ja sitten totta kai, kun entinen pelaaja, niin tietää myös se, vähän niitä pelin ulkopuolisiakin juttuja, että mitä päässä pitää ajatella. Mutta myös kysyn oli myös molempien vanhempien tuki oli totta kai tärkeä, että ei pelkästään isää, että kyllä äiti olisi täällä ollut mukana. Opa Kaski pelaajana on hyvin, hyvin tyylikäs ja hyvät otteet ja sitten kova laukaus ja sitten pelurin luonne. Se pelurin luonne on semmoinen, että uskaltaa tehdä asioita ja sitten vahva pelisilmä, tietää mitä tapahtuu seuraavana. Huippupelaajan aineksi. Totta kai aina tietysti miettii, että miten tuo yksittäinen pelaaja pystyisi ottamaan seuraavan askeleen. Tietysti se voima, puolustuspeli sitten ja semmoinen luistelun kautta pelaaminen. Tällä kaudella sitten 51 tehopistettä pelikanssin takalinjoilla ja kultainen kypärä päässä. Ja ainoastaan Pekka Rautakallio ja Brian Rafalski puolustajista tehnyt enemmän tehopisteitä SM-liigassa, eli kovassa seurassa. Reijo Ruotsalainen, Timo Jutila päässyt samaan pistemäärään. Minkälaisin odotuksin lähdit tähän kauteen pelikanssissa? No, tosi odottavaisin mielin lähdin silloin heti, kun oma kausi loppui, niin alkoi miettiä jo tätä kautta ja nyt koitti silti pitää se ajatus siinä perusasioissa, ettei lähde liikaa laukalle, että pitää
samat rappuset pitää aina kävellä, että et se voi huijata periaatteessa, että pitää askel kerrallaan mennä. Ja se auttoi tosi paljon, että oli tollainen valmennuskaksikko, jota pystyi sitten jeesaa ja pitää se ajatuksen siinä seuraavassa pelissä aina, ettei lähtenyt karkaamaan. Et omat tavoitteet oli totta kai ottaa isompi rooli, mitä oli IFK:ssa ja saada enemmän vastuuta. Totta kai se tulee, pitää itse ansaita, ettei sitä kukaan voi sulle luvata. Ja pystynyt sitä ottaa ja ollut kyllä tosi kiitollinen noille valmentajille ja muutenkin pelhuille Tanolle. Millainen merkitys itseluottamuksella on varmasti onnistumista, ruokkii onnistumista? Sitten kuitenkin hieno hyppy 16 tehopisteestä viime kaudella 51 on pitkä matka. Millainen merkitys itseluottamuksella on ollut tässä sinun parinnassasi? No totta kai suuri. Varmaan kaikki, jotka pelaa kiekollista peliä, niin se vaatii sen itseluottamuksen, mutta ei se itseluottamuskaan ihan tuu tuosta, vaan että kyllä se yleensä tulee se harjoittelu kautta, että sä oot tehnyt niitä toistoja ja sä tiedät, että sä pystyt tekemään jotain juttuja sit jäällä. Että ei ole niinku mitään jossiteltavaa sieltä jostain kesäreeneistä tai muusta, että sä oot tehnyt kaikki oikein. Ja sitten sulla tulee semmoinen pieni itseluottamus mun mielestä niinku siitä, ja totta kai se lisääntyy onnistumisten kautta ja hyvien pelien kautta. No, tällä kaudella Leijona debyytti tuli Ruotsissa Eurohockey Tour-turnauksessa. Kenties MM-kisat tulossa. NHL:stä varmaan tulossa jonkinlaista kiinnostusta tuollaisen kauden jälkeen. Miten summaisit, että mitä tästä sinun kasvutarinastasi tietyllä tavalla olisi opittavaa suomalaiseen jääkiekkoon ja ehkäpä myöskin nuorille pelaajille, jotka vaikka jossain divaritasolla joutuvat hakemaan vauhtia, mutta joilla polte ylös on kova? No, jotain opittavaa. Ehkä just se, että jos pelaa siellä, ettei kaikki voi mahtua siihen ykkösjoukkueeseen, tai että jos on siellä alemmissa sarjoissa, niin ei lopu se into siihen, että pitää jaksaa pelata, ja yleensä sitä jaksaa, kun se on kivaa, että pitäis se mieli virkeänä ja että ei se ole niin vakavaa. Joskus sitä kehittyy vähän eri aikaa kuin muut, että ei sillä ei vaan voi mitään.